Huomenta ja tervetuloa kesälomareissuparat kakkoselle. Aamupalat alkas olleen valmiina. Täällä on vähän leipää ja puuroa raajuustolla ja tietenkin kahvia vaniljajuomalla. Ai että. Näyttää tää leiripakkakin paljon paremmalta, kun vähän valoa eikä sitä vaan vettä. Johon me näillä mennään. Sulla on leirinippu ja siinä päällä. Tänään olisi tarkoitus ajella kohti Poodoa, mutta tuossa oli melko paljon kilometrejä, aika mutkasta pätkää ja varmasti löytyy jotakin nähtävää, niin katsotaan mihin asti päästään. Norjalaiset on kyllä kovia poikkia ja tyttöjä rakentaa näitä siltoja. On mahtava. On mahtava. Niin, nyt oltais Narvikissa ja ajateltiin käydä tuossa Remaassa. Kaasu on ainakin aika vähisetä. Ainakin varalle ostaa sitten yksi pullo. Ja en tiedä. Katsotaan löytyykö jotakin muutakin ostettavaa. Ainahan sitä jotain tarvii. Remaa 1000. Niin kuin ne tuolla Lontoossa saattaisi sanoa. Ei löytynyt Remaasta kaasua, mutta kyllä sitä noillakin jaksaa. Pitää käydä etsiä joku paikallinen Piltema. Onko täällä ollut Piltema? Onko Norjassa Piltema? Biltema Narvik. Kyllä löytyy. Tuolla on oltu joskus yötä. Siisti mesta. Nyt onneksi tuo oma kattohuoneesta, niin ei tarvitse tuommoisia mennä. Sieltä löytyy Narvikin Biltema. Mistähän sinne mennään pirttiin? No, käydään tästä vielä. Kato. Mitä? No kato mikä haelluksi. Hailuksi. Aja vaikka siihen hailuksi. Ajetaan haeluksen vielä. Ihan on samanlaista niin kuin Kempelessäkin. Siitä ison rahan kaasu. Kaasut löytyy ja tuommoinen vilttikin niin ei palele sitten ainakaan iltanuotiolla. Katso, en mä kyllä puhuitakaan, mutta illalla tai joskus milloin vaan. Tuo on semmonen promo. Rahtialus. Choose place of payment. Card. Insert or tap. Tap tap. Mihinkähän tätä pää? Validating card. Dieseli. No. Sieltä sitten. Onko se nyt jotakin kallista? No, näköjään. Onkohan tää vähän niinku V-poweria? Itse mä silloin viimeksikin tankkasin tätä samaa. Tuosta olisi saanut vissiin tavallista ja tämä on jotakin premium auto, niin premium aina. Niinpä. Auto tankattu ja kävin varsin tuosta huoltoasemalta kysymässä, että saisiko täyttää vesikanisterin, niin se vaan viittui, että tuu tänne ja ota kanisterin mukaan ja sain sillä niitä jossain vesipisteellä täyttää sen. Very nice. Ensimmäinen lauttamatka tiedossa. Ei ole kyllä yhtään tiedä milloin lähtee, mutta jonoa ainakin sen verran, että voisiko olla että kohta. Mihinkään tässä kuuluu niin mennä? Kun niin ykkösjono on vissiin täynnä ja nyt mennään kakkoseen. Kun setä tuli tuohon huitamaan, että ei käy kakkonen, niin mennään sitten tähän kolmoseen. Sieltä näyttäisi jo vene saapumaan. Edelliset pihalle ja kohta päästään.
laivassa ollaan. Vähän avovimpan päälle. Hienot jakkarat. Jotenkin mennessä alkaa pyöryttää tuolla paskalla, jotenkin se heilahti just. Se oli semmonen laivamatka. 20 minuuttia taisi mennä. Tähän väliin pikkunen evästauko ja Jutta käyttelee koirat, se onkin jo toisen kanssa menossa. Tuommoisilla apiltiin pärjätä nyt hetken aikaa. Sillä on vähän tiukka aikataulu, että jos meinataan tänään ehtiä sen Varreusaarelle, niin Poodosta lähtee kello 19 lautta sinne, niin katsotaan keretäänkö. Ja säitäkin joutuu täällä vähän tarkkailemaan, että milloin sinne Varreusen kannattaa edes mennä. Näillä mennään. Ollaankin jännässä tunnelissa, kun on 2 kilometriä pitkä. Valoa tunnelin päässä. Nyt olisi varattu lauttaliput Poodosta Varreusaarelle ja kello on 16 ja 19 lähtee lautta, niin olisi parempi ehtiä. Sen verran hyvissä ajoissa ollaan, että kerettiin vielä ruokatauko ottaa. Hiivinpaistelut ja sitten lähdetään sinne lautalle. Sillä pitäisi olla 3 varttia ennen kuin lautta lähtee liikenteessä. Ainakin tuolla kun on etukäteen varannut ja maksanut paikan. Niin tämmöiset setit tuli tällä kertaa tehtyä. Melko kätevä tommonen retkiliesi, mihin saa sitten tommosia lisää osia. Very nice, very good. Aletaan saapuunkin sitten kohti Podon satamaa. Saapa nää, osataanko me toimia täällä. Maalaiset lähtenyt. Johonkin varattujen kaistalle pitäisi osua. Hirveästi porukkaa. Oho. Onko nämä kaikki menossa sitten? Ei juma. Kuinkahan iso se laiva on? Ei. Täällä on vähän isompia tänne lautat, millä ollaan menty. Isompi kuin Haimun. Voiko olla? En usko, että se hyvin paljon isompi voi olla. Onkohan ne tullut ne Hailuodon lautat nyt tänne, kun sinne on se silta? Se voi olla, että ne on nyt siirretty tänne. Kato oikea kaista, koska miten ne on mennyt tuolla? Varoi. Moskenes, mikä se meidän paikka? Varoi. Varoi, onko Se se? on toi ihan reunimmainen. Joo. Varoi, niin ei tänne olekaan tämä yksi linja edes. Niin. Kai me tähän sitten mennään. Mutta sehän on kyllä menossa se meidän lauttakin sinne Moskenessiin sitten lopulta. No on, mutta tarkoittaako tuo sitä, että menet Moskenesiin asti, jos menet tuonne kaistalle? En tiedä, pitää vähän tutkia sitä lippua. Pitää kysyä tulta se täältä. Hello. I'm not sure, are we in the right line? Yeah. Yeah. No. No. Ready? Yes. Yeah, just over there. Other side. But we are reserved. I know, it's okay. So, So go back and in one of these two. Okay. All the way there. yeah. Thank you. Thank you. Käytiinpä kokeilemaan. Ei oo Moskenesiin reservit lainaseen. No minusta tuo vastaus oli kuitenkin vähän semmonen, että ei olla ihan ensimmäisiä, jotka kysyy. Ehkä mä käyn vielä ruuvaan sen Käy, jos ne ajattaa jonnekin. Se on kyllä 2 metriä, että mahtuuko se autoon. Tää olisi vähän isompaa antennia tarjolla. Tälläkö piiskaa?
Tuossa on vielä tommonen penisrengas. Sitähän tää on turret reissus. Näyttäis siltä, että ainakin johonkin lauttaan päästään. Toivottavasti on vielä oikeinkin. Mary, just follow this line. This one. No, this one. Yeah. Thanks. Yeah. 50 vocals. What? Another guy said this line. Hänenpä sä sekoilu. Sähän sanoi sen eka pakka. Ei kun tuosta vaan suoraan. Sitä vielä kysyt tosta. Joo. No, päästiin venneessä. Lähdetäänpä sitten katsomaan laivaa. Passenger Longe. Vähän on ryypätty tuollaisia. Kyllä kannatti valita risteillä. Nyt on molemmilla vähän paha olo täällä. Kyllä tää tästä. Melko lailla keikuttaa laiva. Nyt ollaan täällä, oliko tämä Rostlandet. Eli tää lautta menee tämän kautta, eli Poudosta tänne ja tästä Varreuihin ja siitä vielä Lofoteille, mutta me ei jää tähän vaan siihen Varoulle. Varou, miten hän lie sanottaa. Täälläkin vissiin ihan vakituisesti porukka asuu. Ihan jonkun verran tuuleskelle. On kyllä hienot maisemat. Tuolla näkyy Varreusaari, vai Varreu mikä on. Sitten aletaankin olleen Varreun satamassa, niin pääsee jo autolle. Uissa. Kello on 0.19 ja lautaovet on auki ja lähdetään tästä valumaan saarelle päin. Puskaparkit kyllä näyttää vähän huonolta tuolla, että voi olla, että ei semmosia oikein oo, mutta täällä on joku tämmönen hylätty vanha lentokenttä, missä sais rahaa vastaan ilmeisesti olla yötä, niin voi olla, että mennään tuon, jos ei muuta löydy. Täällä on ihmiset yötä vasten tulossa kyytiin. Joo. Niin eikö toi ollut vielä sillä, että se menee nyt sinne Lofoteille ja se on siellä joskus 4 yöllä perillä? Oi vitsi, onko ihana paikka. On kyllä kiva näköistä. Wow. Voiko sanoa, että oli vörtti? No kyllä, voi sanoa, että oli vörtti laivamatka. Tuolla näkyy se mihin pitäisi pystyä patikoimaan. Joo, kyllä täällä on vissiin kaikki paikat kielletty. Wow. Huhhuh. Mobiilipeillä pystyy tämän maksamaan ja vessa kuuluu hintaan ja sitten tämä on aika iso parkkialue.
Aika erikoinen paikka kyllä. Missähän täällä niinku tuulis vähiten? Varmaan tuolla toisessa päässä. Käydään nyt kuitenkin herättää nämä. Kyllä täällä vissiin vähän tuuliskella. Aika lyhyt muuten niinkö... Tämähän on ollut niinkö lentokenttä jonkun aikaa. Sitten jostain luet, että oli joku onnettomuus käynyt, niin ei katsonut kovin ihmekkään. Joo, se ehti olla auki 4 vuotta ennen kuin se onnettomuus sattui ja sitten se sulettiin. Joo. Tämmönen leiripaikkahan tämä sitten on. Siellä alkaakin olleen leiri pystyssä ja tämmönen. Vanha kiitorata. Aika makia paikka. Ja jos tänne saarelle tuut, niin ei käytännössä oo ilmaisia puskaparkkeja, että se on maksettava tästä sitten. Tai eipä tuo haittaa. 250 nokkia taisi olla. Täällä olisi gourmet-illalliset nakkia ja lihapullaa. Kyllä sitä noilla aamuun asti pärjää. Ei muuta kuin öitää. Huomenta. Viime yönä ei tullut nukuttua niin hirviä hyvin. Täällä oli melkoinen tuuli ja vinkka kävi, niin se pikkusen meinasi häiritä, mutta koitetaan näillä unilla jaksaa. Siellä olisi aamupalat taas tehty, niin siellä on vähän kahvia, puuroa ja leipää. Ja kartasta vähän katseltiin, niin Hoenvuori olisi jossakin, ei taida olla ihan näitä, jotakin vähän matalempia tuossa toisella puolella, niin jos semmoista lähtisi koittaa huiputtaa, pitäisi olla ihan ok, helppo reitti, mutta katsotaan mihin asti jaksetaan näillä unilla mennä. Piti vielä lähtiessä pysähtyä kattoo, että kyllä. Täällä olisi pystynyt saunaakin vuokraamaan. Vai eipä sitä silloin yöllä kun tultiin, niin huomannut ollenkaan. Ja ilmeisesti tuo mökki on kans semmonen, minkä pystyisi vuokraamaan. Joo, kyllä. House for rent. Mökinkin olisi voinut vuokrata. Sakohan täällä käydä vähän kurkkimassa. Aivan on fiksun näköinen. Joo. Tuulinen paikka tosi ihan. Täällä on joku tämmönen WC-rakennus, niin tuossa talokin on veetty liinollakin niin isoihin kiviin, että pysyy paikalleen. Niin ei ihme, jos vähän häiritti se unta tuo tuuli siellä kattoteltassa. Lähdetäänpä tutkii saarta. Ihan jonkun verran tuulee. Oi perse. Jos täällä tuulee näin paljon, niin minkähän verran sillä vuorolla? Siellä näkyis Hoeni huippu, niin lähdetään kokeilemaan kuinka pitkälle jaksetaan kävellä. Osa se makia päästä tuonne, mutta ei nyt oteta ressiä siitä. Tuonnehan siis menisi ihan mielestäni aivan hyvä tie, mutta sepä on vaan huoltokäyttöä varten, niin joutuu pullukka tepastelle. Lähdetäänpä kokeilemaan. Hoi heija, 3.2. Mutta me ollaan menossa Hoenille, niin tää on väärä reitti. Mitä? Me ollaan menossa Hoenille. Ei me mennä Hoheijalle. Ai jaa. Niin. No mennäänkö tästä kuitenkin sinne Hoenille? En minä tiedä, kun ei lue tässä. Tuossa lukee, kato, älä huoli. Missä? Siinä on vieressä kyllä. No siinä lukee Heija. No eikö se ole sama? Ei, kun se olisi HN, mihin me ollaan menossa. Voi perhäreikä. Eksyttiin. Tutkittiin vähän internettiä, niin ne ei ole samaa paikka, mutta ne on käytännössä ihan vierekkäin. H-heijan on tuossa ja HN on tuossa. Eiköhän sitä mennä tuota samaa reittiä. Onkohan tämä paksu viiva on se helppo, eli tuota me haluttaisiin niin mennä. Tässä ollaan. Niin sehän menisi tuosta oikealta puolta, mutta voi mennä myös tätä vasenta. Tästä lähtee tosiaan reittiä. Ei muuta kuin eteenpäin. Tästä tämä nousu vasta vissiin alkaakin sitten.
Tässä kohti tosiaan tämä retkeilyreitti menee tähän tielle, niin helpottuu matkanteko. Kyllä se vähän sykkeet nousee ja paita kastuu. Dog training ABC. Hyvä. Nätisti. Menikö oppikirjan mukaan? No, mulla onkin vaan rapsuttamisvastuu tuosta koirasta. Tuolta sitä jostain lähettiin ja ylös ja olisiko tosta kohta tultu sitten tähän asfalttitielle ja täsää ja sitten vaan eteenpäin. Nice. Iso etaa. Valtava saatana sormen kokoinen. Olisikohan hyvin. On tepaasteltu. Tuolta on tultu. Ei jos enää pitkästi. Jossakin tuolla se huippu kai on. Siellä näkyis HN. On makiat maisemat. HN huiputettu. Aikamoiset näkymät. Toki olisi varmaan vähän paremmat, jos olisi vähemmän noita pilviä, mutta kannatti kyllä kävellä. Yes. Hyvä! Nyt alkaa näkyä vähän paremmin. Pikkusen kun tuuli, niin lähti nuo pilvet muualle. Niin. Ai vitsi. Very good. Very nice. Tunteroinen meillä meni tänne tosiaan, kun tultiin. Tänne voi mennä useampaa reittiä, mutta me otettiin tuo kaikesta helpoin reitti, eli suurimmaksi osaksi ihan asfalttitietä. Se oli meille ihan riittävä reitti. Ai vitsi. Oho. Tuntuu alaspäin, kun kävelee tähän jalat on melko semmoset veteriä. Vähän se kun kulukki. Tämmöisillä ultramatkoilla on hyvä pitää tuosta sokeritasapainosta pitää huolta. Niin nämä ultramatkat vähän tämmöiset, niin karkki on oikein hyvä siihen. Äkeä säilyttiin kastumatta, mutta ei sitten kuitenkaan. Ei nyt toistaiseksi saada vielä hirviän pahasti. Nyt aletaankin olleen autolla ja noin vaan sitä käyttiin tuolla päällä. Taisi mennä vähän noiden paikkojen nimet sekaisin, mutta vuori kuin vuori. Siisti paikka ja voi suositella. Tuo alku oli tosiaan vähän haastava. Oli kovasti kiviä ja saattaa olla vähän liukastakin. Tuolla puhua sitten ei olekaan mennä vaan. Illan päälle lähtee sitten lautta. En nyt muista aikaa. Olisiko ollut 8-9 aikaa ja tässä olisi vielä muutamia tunteja aikaa pyöriä tuolla Varröyssaarella. Tultiin tänne viime yön leiripaikalle vielä kuluttaa aikaa ja pitää pieni huoltotauko. Meinas vähän hiki tulla, niin puhasta vaatetta päälle tai kuivaa ja puhasta vaatetta päälle. Ja tässä vähän söis ja eli 23.15 lähtee lautta ja kello on nyt vähän 4 jälkeen, niin on tässä aikaa. Gourmet-ateriat ravintola Toyotassa. Ja ravintola Toyotasta suoraan hotelli Toyotaan. Toyotassa päikkärit nukuttu ja vähän evästelty, niin ajateltiin, että lähdetään jo siirtymään kohti satamaa. Niin samalla huomasin, että tämän paikan omistajalla on hias. Pakko olla tolokun miehiä. Ai että, lyhyt malli, läpi juostava ja isolla lampuilla. On viimeisen päällä. Satamaan saavuttu ja liputkin on jo näytetty ja tässä hotellissa ollaan vähän völjysvideota kattonut. Hyvää kontsa. Eikö se sieltä kohta lauttakin tuu? Kello on 22.57 ja vartyyli pitäisi lautan lähteä. Odotellaan. Sieltä tuli laiva.
Sinne jääpi Varreusaari. Seuraavan kerran ollakin sitten jo Lofoteilla, kun tämä rantautuu, tämä paatti. Pikku tirsat tuli vielä otettua tuossa laivassa. Eihän tuo kestänytkö, oliko se pikkasen reilu yli tunnin, niin vielä kerkesi nukaan. Kellohan on 0.28. Siellä sähköautot huuttaa. Täällä eletään kyllä ihan reunalla. Marskis. Seurassa. Noin vaan Lofoteille. Kun aukas sun kattoteltan tuossa hotellissa. No niin on. Kortterissa. Mutta milloinhan näillä kato lähtee? Eikäs... Lähteekö tää varmaan vasta aamulla? Niin, porukka täällä yötä. Aika jännä. Lofotella ollaan ja ei ole leiripaikkaa ja ei tiedä mihin mennään, mutta aina. Niin se on. Niin kun kerta tällä Lofotella ollaan, niin käydään nyt ihan siellä OI-Lofotteilla, eli siellä ihan saaren päässä. Meikästä sai kesälomalla kiire pois. Siellä näkyy vielä se potski, millä tultiin. Viimeksi käynyt varmaan 8 vuotta sitten, niin ei kyllä muista, että olisi tämmöistä tunnelia silloin ollut, mutta nyt on. Jaha, täällä on mestat. Täälläkin vissiin niin saa olla yötä. Olisiko vähän urbaani paikka olla yötä? Oossa käyty ja nyt lähdetäänkin sitten ajaa tonne sisämaahan päin ja koitetaan ettei jostain joku hyvä leiripaikka tai edes kohtuullinen, niin katsotaan mitä löytyy. Mikäs täällä ajellessa? On pikkasen komiat maisemat taas. Näyttääkö nää yöllä vielä paremmalta? Onko kona? Nyt on maisemat kohilla. Täälläkin on tämmönen yöllinen kävelijä. Näitä on ihan... Oh. Tuo oli kyllä joku hiippari, joka käveli tuolla. Oho, aivan täynnä. Aika tiiviisti pakattuja on kyllä nämä kaikki. Aivan perää ja verkannaa ja kukkoa ja sillä. Onko hätääkin kaiken lisäksi? Varmasti. Paljon liikennettä 2 yöllä Lofoteilla. Oho, kylläpä se meni taas myöhään, mutta leiripaikka löytyy. Täältä löytyy tämmönen joku ihan kivan näköinen parkkipaikka, niin jäätiin tänne ja mikä parasta, ei muita. Öitä. Uusi aamu ja tässä on täällä puuronkeitot ja kahvinkeitot menossa. Tänään ehkä olisi ajatuksena, että voisi olla 1 yön jossakin majoituksessa, mutta katsotaan löytyykö jotakin edullista vai jatketaanko tätä kattotelta elämää. Lähinnä sen takia, kun melko märkää keliä nyt on ollut täällä ja ei se haittaa, ottaisi yhden rennomman päivän sitten. Kartasta löydettiin tommonen jonkunlainen leirintäalue, niin oltiin käydä kysyä, löytyisikö sieltä meille joku semmonen pikkunen mökkiröinen. Kyllä kun tätä keliä kattoo, niin arveltiin, että voisi olla hotelli ensi yön majoitus ihan kohillaan. Ja jos vielä menisi nyt hyvissä ajoin, niin
vähän kerkiä sitten päivä rötköttää, niin jaksaa taas mennä. Lähdetäänpä etsii hotellia. Centrum. Eli hotelliksi valikoituu nyt tämmönen Nordis Hotel. Täältä saatiin huone ja kuulosti vähän siltä, että menee tänään kyllä täyteen. Eli aika suosittu hotelli kyseessä. Ja ollut mahdottoman hintainenkaan. Katsotaan mistä se huone löytyy. Tämä on meidän. Ei että. Voi. Tämä voi tuntua melko makoisalta. Oho. Onko oli hyvä sänky? Onko hyvä sänky? On se. Ootko iloinen? Ai et. Eihän se mene vaikussa suuhun. Eiköhän sitä täällä. Vai mitä oli? Ja sitten eväksen hakureissulla. Löytyisiköhän sieltä jotakin pizzaa tai burgeria. Ja Easy Parkilla pysty maksaa. On kätevä. Täältä pitäisi löytyä Balloon Burger. Tuollahan toi jo näkyy. Komia hias. No nyt on ainakin pizzalla kokoa. Tietenkin se paikka on viety. Voi. Aina on tilaa yhdelle Land Cruiserille. Katsotaanpa mitä se on syönyt. Ai että. Eiköhän tuolla nälkä siirry. Yes sir. So happy. Bloggers nowadays having hard times. Need to get some. Huomenta. Se olisi paras juttu, kun hotellissa yötä, eli hotelli aamupalalle Mars. Ai että. Katsotaanpa mitä siellä on tarjolla. Arveltiin nyt lähteä liikenteeseen ja luovuttaa hotellihuone seuraavalle. Taas näytti melko sateiselta päivältä, mutta ei oo kyllä luvattu sadetta, että jospa se siitä vielä kirkastuus. Varmaan Kilpistä kohti lähdetään tänään sitten ajelleen. Tuolla ollaan tällä hetkellä ja Kilpisjärvi niinkö kohteeksi. Voi olla, että ei ihan tänään välttämättä tuonne ajeta, mutta tää ainakin sitä kohti kurvailee. Tankilla pitää vielä kävästä. Tätäpä nyt tätä normaalihintaista, kun viimeksi tuli sitä kalliimpaa. Anna sitä hyvää. Lähdetäänpä kattoo minkälaiset maisemat täällä on.
On mahtavan näköistä. Sairaan nopea. Merirosvi. Kolmen kilometrin tunneli pitäisi olla tässä. Meneekö pitkin? No nyt oli kyllä pitkä tunneli, 6 kilometriä. Taisi olla pisin tähän mennessä. Meinaa olla vähän hiasta tämä eteneminen täällä Norjan Lofoteella, kun tietöitä on ihan jatkuvasti, niin menee lyhyessäkin matkassa tunti tolokulla aikaa. Tämäkään ei tainnut olla kuin 200-300 kilsaa sieltä hotellilta, minne oltiin menossa, mutta alun perin taas näyttää 6 tuntia ajaksi, että semmoista. Mutta mikäs tässä? Pongattiin kartasta tämmönen joku batterisysteemi, jotakin sota-aikaisia jutskia, niin käymäpä kattoo. Jaha, täältä päässä ainakin sisään. Umpipuja. Hyvin kaikuu. Ja se on varmaan laitettu kemppiliimalla kiinni. Täältä pääsis. Meneekö hankia? Hankiat on ollut kyllä olottaa. Tämä kemme vinkkejä. Märkkä. Eipä ollut kovin kummonen paikka tämä, mutta onpahan nyt sitten nähty. Kaikki bunkkerien ovet oli kemppeliimalla kiinni, ei päässyt oikein mihinkään sisälle, eikä droneellakaan saa lentää. Tää etsii lounaspaikka. Tämmönen leiripaikka löytyi sitten aivan tuosta bunkkeripaikan vierestä. Se oli tosiaan tuolla. Niin ajettiin sitten tähän ja lämmitellään eilisiä pitsoja. Ja tietenkin tuuletellaan nyt tuota telttaa, kun se toissa yönä vähän kastui ja tuli märkänä sitten viikattua se, niin saapi sitäkin vähän kuivattua. Kelit alkas olleen nyt ihan ok. Lounasta kun pietty ja seuraava mahdollinen leiripaikka voisi löytyä tuolta. Tää on kyllä hauska. 171 kilometriä ja ajallisesti 2 tuntia 36 minuuttia. On kiemuraa tai sitten on paljon tietöitä. Ei muuta kuin suorittaa. Rematonnisissa käytiin vähän ruokaostoksilla ja tässä nyt vähän jäätelöä saa. Ja sitten vaan matka jatkuu. Very nice. Yes sir. Tie kapenee, niin sehän tarkoittaa ainakin tällä kertaa sitä, että ollaan leiripaikkaa hakemassa. No nyt näyttää aika kivalta.
Joskus melko nättinä tie, mutta täällä on ajokielto, niin ei viiti tästä jatkaa eteenpäin. Onneksi tuossa aikaisemmin näytti olevan jo yksi hyvä spotti, niin mennään sinne. Täältä löytyykin oikein nätti leiripaikka. No on vesistö aivan vieressä ja pitkä hiekkaranta. Ai että. Nyt on 5/5 paikka. Ruuaksi valmistuu pastaa ja kebappia. Pastaa ja kebappia. Pastaa, kebappia. Pastaa, kebappia. On hyvä. Tietenkin voisi ensin maistaa. On hyvä. Tulin vielä kattelemaan vähän näitä maisemia täällä. Itse, että on hieno paikka. Vaan alkas kello olleen sen verran, että vois painua jo pehkuihin ja siellä onkin jo ajoite valmiina ja ei muuta kuin nukkumaan. Uusi aamu. Tulipa pikkasen nukuttua semmoset 11-12 tuntia tuolla. Kyllä nyt jaksaa taas seikkailla. Tänään olisi tavoitteena luultavasti se Kilpisjärvi, että Suomen puolelle jos päästäisiin tänään, niin se olisi ihan jees. Sitten olisikin aamupalan teko hommat ja lähdetään sitten jatkamaan matkaa. Nyt onkin sitten lähdetty Kilpistä kohti ajelemaan. Voi olla, että ajellaan siitä vielä pidemmälle. Eihän tunne ollut mahdoton matka, mutta ja katsotaan vähän miten viihdytään ja minkälaisia paikkoja löytyy. Ja tää onkin näköjään lanattu tässä välissä. Ei pahemmin oikein nuo kelit taaskaan suosinut meitä. Että nytkin on melkein koko matka satanut vettä. Vielä viimeiset tankkaukset Norjan puolella. Täällä on pikkusen halvempaa entä Suomessa. Koska tuo joku euro 80, euro 90, niin tankki täyteen ja kohti Suomia vaan tästä. Ja voi olla, että ajellaan suoraan Tervolaan mökille ja ollaan siellä yksi yö ja siitä sitten kotiin, mutta katsotaan tuossa matkan varrella sitten varmaan. Tästä alkaa Suomi. Raja ylitetty. Tai ainakin joku osa rajasta. Taitaa ne viralliset hommat olla vähän vielä tuossa pitemmällä. Tämä taitaa olla se virallinen rajaylityspaikka tai niinku tullirajasysteemit on täällä. Ja sitten kun on yksi poro, niin ei voi ajaa. On se vaikeet. Saattaa sittenkin olla, että siellä on joku tullimies pysäyttämässä. Onko oikeasti jotakin toimintaa täällä? Ei ole kyllä koskaan ikinä pysäytty täällä. Joo, siellä oli tullivahit. 2 kappaleen. No täällä on jotakin on touhuttu. Mitä sulla on sillä pakettia? Noin vain. Kyllä me tehtiin nyt semmonen päätös, että ajellaan sinne Tervolaan asti meidän mökille ja ollaan siellä vielä yö ja siitä sitten kotiin, niin tästä on semmonen kevyt 450 kilsaa sinne. Ei muuta kuin eteenpäin. Ja joo, ei oo oikein semmonen retkeilyoptimaalinen keli, niin eiköhän täältä oo samaa jo poistua. Let's just
jopa fyysinen matka, semmonen melkeinpä 600 kilometriä tuli täräytettyä tälle päivälle tämän ratiinsa, mutta nyt alettaisiin olleen Tervolassa. Teltta olisi taas siinä kuivumassa. Päästään kyllä pirttiin nukkumaan. Sauna olisikin täällä jo sitten lämmin. On lämmintä. Kunnon sauna. Ai että. Very nice. On mahtavaa. Se alkaisi reissu lähenneen loppua ja semmonen 8 päivää me oltiin reissussa ja lähemmäs 2500 kilometriä ja täällä ollaan Tervolassa vielä tämä yö ja huomenna ajellaankin sitten kotiin. Ja kiitos kun katsot videon ja muistahan pistää kanavat tilaukseen ja tykkää ja saahan sitä aina laittaa jotakin kommentteja ja kannattaa tosiaan pysyä kuulolla, nimittäin syksyllä järjestän taas tommosen 4x4 ruskalehtötapahtumaan ja ollaan reilu 20 autovoimilla lähdössä uudestaan Norjaan, niin stay tuned, niin kuin ne Amerikoissa sanoo. Se on siinä. Moro!